näin ollaan liikkeellä. Ottaako vielä ahmanen jälkeen aikaa? Ja nyt on ahdasta sitten kahdella kuljettajalla. Ahdasta on Koskella. Koski pystyy jatkamaan ja näin laitetaan uutta matua koukkuun niin paljon kuin pystyy. Kun alhaalta nousetaan, kakkospaikalta pyörähtää Välimäki ja näin Välimäki tippuu. Skoda-kuljettaja Laapotti nousee kakkoseksi, kun kärjessä on edelleen Ahonen. Ahonen edelleen kärjessä, Skoda-kuljettaja kakkosena, kolmantena on Kurppa. Ja tästä tilanteesta hyötyy selkeästi Ahonen. Uskoisin, että Ahonen pelaa varmaan päälle metrejä. On tullut paljon autoon alle, kun Skoda-kuljettaja on kakkosena. Hän keskittyy vuoden varmasti tuohon kakkospaikkakisuun, eikä lähde haastamaan yrittämään ammattia. Sen sijaan mietitään kumppanin edustuksia ehdottomasti Laapotin pilttuunsa. Ja mitäs tekee takana oleva kuljettaja, lähtee vetämään leveätä latua ja se oli Jaakko Tenhonen. Tenhonen menee omaan miinaan, se on selkeä asia ja jos on ajettuna pystyy toki jatkaan. Kierros matkaa ruutulipulle, edelleen Ari-Pekka Ahonen on kärjessä, kakkospaikalla Tenhonen, kolmospaikalla Kurppa, nelospaikalla toinen Kurppi ja Välimäki, Välimäen takana Kallioinen, noin 30 metrin päässä, kun hieman leveäksi vetää Kurppaa ja tuosta hyötyy selkeästi Laapotti ja nyt on ongelmia neljänelosella Ahosella. Saadaan jälleen pakettia kiinni. Pystyykö Ahonen vielä pitämään oman paikkansa viimeisen puolen kierroksen aikana? Nimittäin nyt on luonto pois Ahosen autosta, kun tullaan alhaalta ja Laapotti ohittaa. Laapotti on kärjessä ja kun Kurppa on kärppänä paikalla tuossa vieressä ja 200 metriä vielä ruutulipulle matkaa, mutta Ahonen pelaa sen, mikä on pelattavissa näin ja kuin parkain sieltä tullaan ja pidetään tuo kakkostia hallussaan. A.P. Ahonen nousee A-finaaliin ja nähdäkseni Laapotin Harri oli Skoda-kuljettajalla toinen, joka on A-finaalissa.